silloinhan kaikista asioista aina hävii se tietty loisto, sitten kun sä teet sitä juttua oikeasti. Että en mä niin kuin ymmärtänyt, miten rankkaa duunia tämä oikeasti on ja miten paljon joutuu matkustelemaan. Ja matkustelu nyt sinänsä on hauskaa, mutta ei ikinä kerkeä näkeä mitään muuta kuin hotellihuoneita. En mä tiedä, ei se niin kuin keikkafiilis ole mihinkään kadonnut. Se on niin kuin hienoa edelleen. Se on tosiaan vain 1,5 tuntia vuorokaudesta. Muu on sitten sitä venailua ja matkustelua ja tollaista. I'll have three. Three, yes. Okay. And then I have the teriyaki tuna filet. It's another three. Teriyaki, yeah. Suomalainen niin kuin kela tähteydestä kautta niin kuin alansa taituruudesta on just tätä, että, niin kuin, että koko kansakunta on takana, kun mennään Amerikkaan soittamaan, mikä on mun mielestä ihan niin kuin hanurista. No, jos haluaa pärjää niin musa-alalla, niin joku pitää olla niin kuin todella niin kuin egocentrinen runkkari, että kelaa vaan itseään. Tai sitten pitää olla todella huumorintajuinen. Ja mä en tiedä kumpaa mä oon, se vähän riippuu niin kuin päivästä päivään, mutta koska tää on ihan niin kuin käsittämätön tää niin kuin meno. Mennään keikkamista, sit siellä on aina 15 tai levyyhtiötyyppiä, sellainen, yeah dude, that was awesome, man. Sitten on silleen, että all right. Mitä siihen voi nyt sanoa? Olla silleen, että jee, vittu, me ollaan todellakin hyviä. Eihän nyt niin voi sanoa. Mulla on välillä niin kuin villästä sellainen olo, että se voisi tehdä monia muitakin asioita, mutta musiikki on jotenkin sille sellainen asia, mikä selkeästi ehkä niin kuin tietyllä tavalla pelastaa sen muilta asioilta. Ja sillä on selkeästi intohimo ja kyky tehdä sitä omaa juttuansa. Ja sillä on myös selkeä näkemys siitä, mikä sen oma juttu. Se on hirveän tarkka siitä, mitä ei pidä tehdä. Tämä on tämä, mistä tykkään jenkeissä ja englannissa. Tätä löytyy ihan törkeästi mitä vaan. Suosittelen lämpimästi. Tommy Lee, uusi oma elämän kerta. Kertoo pippelistään kaiken. Siinä onkin kerrottava. Mitä mä oon oppinut? En mä oppinut juuri mitään. Sanotaan silleen, että niinku mä oon nähnyt makeat paikkoja ja mulla on aika hyvä muisti, niin mun ei tarvitse katsoa valokuvakirjoja nähdäkseni maailmaa, vaan mun muistaa aika paljon niitä juttuja ja siitä mä oon tosi onnellinen. Niin sit kommunikoimaan erilaisen jengen kanssa. Se on ollut helvetin noista tapaa niin kuin porukkaa eri maista ja niin kuin maailmoista, eri aloilta. Se on rikkautta. Siitä mä oon ehkä onnellisen tästä kaikesta. Pysykää tiivisti vaan päät, joo. Mutta kai se, että jos tekee jotain, mistä tykkää ja onnistuu siinä ja onnistuu siinä uudemman kerran, niin totta kai silloin huomaa, että tekee jotain oikein. Ja totta kai siitä tulee, niin kuin, tulee enemmän pystyä fokusoimaan. Ei ole niin epävarma. Mä oon aina ollut kusipää. Silloin, kun pitää olla kusipää. Että en mä niinku usko, että eihän tää ole mitenkään aikaan saanut sitä. Sanotaan niinku, että totta kai kaikessa pitää olla kusipää. Jos sulla on 5 minuuttia aikaa ja sulla on joku tärkeä tehtävä, mitä sun pitää tehdä. Jos sä saat sen tehtyä sillä, että sä huudat. Totta kai sä huudat vaan sen takia, että sen jälkeen voittaa relaa. Ryssit se solopairi alun. Se ei ole merkistä. Te voitte selittää sen. Ainoa asia, mikä mä oon niinku yllättänyt, on ollut se, että kuinka paljon maailmassa on vielä sellaisia bändejä, jotka tekee tätä fyrkan takia. Siitä mä oon ihan vitun pettynyt. Tai siinä niin kuin huomaa sen, että kuinka niin kuin pikkusielusti jengi on, kuinka vähän oikeata, ihanaa, satumaailmallista mystiikkaa löytyy musiikin takaa. Sieltä löytyy vaan runkku, jolla on vaan fyrkka mielessä. Sitten pitää muistaa myös se, että jotkut tyypit tekee niin kuin musaa niin kuin fyrkan takia. Jotkut tekee sitä sen takia, että ne pääsee matkustaan. Jotkut tekee sitä sen takia, että ne haluaa sikailla. Jotkut haluaa tehdä mitä vaan. Kaikilla on niin paljon erilaisia syitä. Jotkut haluaa tehdä musaa musan takia, mä haluan tehdä musaa musan takia. Musa on ollut aina mulle sellainen frendi, joka ei koskaan niin jättänyt tähän mennessä. Niin se tekee musta onnellisen. Tosiaan voi sitä kuvitella, että jos joku itäala olisi kersa ja silloin olisi joku vastaava idis, niin olisi sitten silleen, no älä nyt. Mene mieluummin sinne armeijaan, kun siellä on niin paljon hauskempaa kuin mitä. Mulla on kans, mun perhe on, mutsi näyttelee ja faija on muusikko, niin en mäkään lähtisi sitä hirveästi niin mainostaa, että joo, oli vitu hauska elämä. Duunaa samanlainen. Mikä? Mistä? Siis tää menee tänne, mutta se pitää mennä tonne. Joo, mutta nää menee suoraan tänne. Ja se mitä muuta piuhat on. Joo, mutta se kato pitää tulla myös meille.
No ei välttämättä. Ei välttämättä tarvitse tuolla. Vittu sun X-Tavalta sekä klubi. Jää vittu hyvä rumpupenkki. Ei eka kerta kuin lista ykkösen, mutta se ei ollut niin kova juttu kuin se, että eka kertaa viisessa on radiossa. Se on paljon kovempi. Tai eka kertaa näkyy video telkkarissa. Koska kuitenkin on kasvanut telkkarin ja radioja ja niin tuollaista juttuja parissa. Ja sitten sama, että saa levynsä kauppaa. Ja sitten se kaikki on silleen, että jos sulla on yksi ykkönen, niin eihän loput ykköstä enää tunnu missään. Mitä itse huomannut kanssa silleen koronista, joka kelailee, niin kuin, että jos joku levy ei mene niin top 20, on silleen, niin kuin, mitä vittua. Että eihän tämä ole niin mahdollista. Koska siihen on tottunut jo. Meillä on mennyt jostain syystä niin hyvin. Ja meillä on koko ajan kaikki vaikka Saksassa ja Suomessa levyt ollut. Niin niitä pitää automaationa, että näin tapahtuu. Mikä on tavallaan niin kuin hullua, mutta niin se nälkä kasvaa syödessä. Sä oot stressaantunut oikeesti. Ei, no mitenkään. Oot. Mä en vastaa sen hieronnan jälkeen mitenkään. Mennetään yhdessä nyt. Oliks happy ending? Oli happy ending. Mä sanois this happy ending. Joo, mä koen, mä oon menestynyt ihan ok nyt tähän mennessä. Tai tähän mennessä kaikki on mennyt hirveän hyvin, mutta nyt se hankaluus onkin siinä, että pystytään osoittamaan niin kun, ja näyttämään, että pystytään jatkaa tätä. Ei se ole numeroita, vaan se on se, että tuntuu sisällä hyvältä. Se on niin kuin loistavaa, että kaikki on käynyt näin, koska ja nyt kun bändi sai diilin Amerikassa, niin se on juuri se, mitä piti tapahtua. Että ne pääsee pois ikään kuin tästä SM-liigasta kohti NHL ja saa sieltä uutta tietämystä ja uusia yhteistyökumppaneita. Tällä hetkellä näyttää siltä, että ei ole niin kuin mitään järkevää syytä, miksei se vaan jatkuisi. Siis kyllähän mä oon uskonut itse aina, tai uskonut ja toivonut, että kaikki menee hyvin. Pakkohan siihen on itse uskoa ja sit muuten mitään tulisi. Mut siis onhan se nyt ihmeellistä. Just kun oltiin tuolla Bostonissa, mä olin siellä, kun mä olin 15-vuotias, mä olin siellä Berkeleyssä yhden kesän opiskelemassa. Ja nyt sitten 13 vuoden jälkeen kävelin niitä samoja kulmia siellä ja mietin, miten paljon asiat on muuttunut siitä. Ei ollut vielä ihmistietoakaan, niin kyllä se jotenkin ihan uskomaton fiilis on. Niin se menestyminen, ei sitä oikeastaan taju eikä sitä tule ajatelleeksi vielä. Et luultavasti se aukeaa ehkä sit myöhemmin, sit kun kaikki on loppu tai kaikki on ohi, niin ehkä siitä näkee sen eri tavalla. Et ei sitä mun mielestä kannatakaan tässä vaiheessa hirveästi alkaa ajattelemaan, varsinkaan kun en mä juurikaan niinku seuraa sitä, koska siinä on itse niin intensiivisesti mukana, niin sitä on vaikea asettua semmoisen asemaan, joka näkee sen ulkopuolelta. Mä vaan tykkään soittaa ja mä oon jotenkin vaan ylpeä siitä, että mä saan soittaa ja vaikka sitä mikään mun kiinnostaa. Jos mä saan sillä maksettua mun vuokrat ja puhelinlaskun, okei. Tänä päivänä mä koen, että tämä on mulle työ. Sanotaan, että tämä on työtä, mitä me tehdään nyt, mutta se, että se ottaa musiikki, niin ei se ole työtä. Tämä on työtä sen takia, että mä voisin tehdä paljon parempiakin asioita tällä hetkellä. Kuten katsoa Taro Sommasta herrasta osaa 1 DVD:ltä. Tai lukea kirjoja, tai kylpeä, tai tsekata pörssiä. Se on hirveän kiva, että ihmiset tykkää. Tapsan sanoi, että en vaihtaisi päivääkään pois, mutta en mä, mä pidän tätä koko hommaa niin semmoinen maagisena, pitkäkestoisena rituaalina, ja mä haluan niin alkaa analysoimaan sitä peläten, että siitä poistuu jotain hyvin olennaista, joka tekee siitä ikään kuin matematiikkaa. Vaikka mä matematiikkaa rakastankin, niin tämä on yksi asia, mitä mä en halua lähteä laskemaan. Jos lapsi, totta vitus mä suosittelen, tämä on paras tapa ansaita rahaa koko maan päällä. Ehdottomasti väittää ihmisille, että on parempi kuin muut artistisesti. Tämä on niin kuin tämä kieroin mahdollisen tapa hoitaa leipä pöydälle. Mistä mä oon äärimmäisen tyytyväinen. Mä rakastan taiteilijoita ja taidetta.